Heissan ystävät, tämä esitutkinta lopetettiin, koska ei ole siitä huoleen. Lähtee tutulle kaveritona yhden tutun poliisille. Mä en hyväksy. Uhkaaminen, väkivalta, huumeet, kaikki pois lasten hyvinvoinnista. Ja tämmöinen sateenkaari juttu, mitä lapsille puhutaan, höpö juttu. Mies ja nainen kuuluu olla omavarainen eikä näitä. Lapset ja nuoret kärsii tässä maailmantilanteessa. Ei ole ihme, että väkivaltaa on rikollista. Hyökätään jonkun isän päälle, oliko se tuo Helsingissä. Nekin nuoret, mikä hyökkäsi. Jumala rankaisee näkee. On surullista tämä, kun meillä valheilla kiusataan. Ketä ei saa kiusata koulussa eikä päiväkodessa. Väkivalta ja huumeet ja tämmöistä, mitä puhutaan. Pois maailmankartalta. Rakkaus on tärkeä asia, kun höpö. Ketä sä uhota? Minä listin sinut. Ei. Mitä ei saa varastaa? Väärennetty kilveli ei saa ajaa. Niitä on osa semmoisia, mikä tekee. Eräilläkin on. Nämäkin on yli vuoden tehnyt häiriöttä, porannut koko aika. Sen takia on kuulo laskenut. Sitten kun on puhelimessa, niin meteli jatkoi. Nyt tuli uusi isännät sieltä. Se hoitaa homman kotiin ja pistää pillit pussiin tuosta asiasta. Jokaisella on kotirauha. Ketä ei saa kiusata, vaan lähemmäisen rakkaus. Kotiuskunto isämaa. Hyvää rakkauden kesää lapsiperheen muille. I love you, friend. I love you. Thank you. Tämä kirja lähtee yhdellä tutulla Helsinkiin. En sano enempää. Lähtee minuutin päästä. Lami. Taivaan isän perä huolta kaikista mun läheistä, aina parannusrahaa. Parannus niille, jotka niitä tarvitsee. Poista tää piru ja järkeä noille, ketä se kattaa lasten ja nuorten päät. Lami you, I love you, friend. Thank you. Heippa hyvä rakkaan kesä, isäni voi ihan hyvin kohtalaisesti. Sain aina, koska tullaan soittamaan taas. Sävelin rakkauden hoitokoti ja veteraanin piirejä. Nämä sankari, mikä asuu tässä yläpuolella. Uusi isänä, että se on pistänyt pillipussi. Tiedän sen heittänyt pellolla. Ketä sä oot? Mä en ole kenellään ollut vihainen, mutta siihen mä olen vihainen tuosta metelistä puolisoni kanssa. Ihanen naisia ympärillä, mutta rakkaus se vahvistaa. Rakkaus se tukee. Lähemmille rakkaus tärkeä. I love me. Thank you. Hey buddy, I love me. Heippa ja hyvää rakkauden kesää ystäville tutuille ja veteraaneille ja niille kuutoisille, mikä tiedän, on kuutoiset ystävät, Annelle, Mattille ja muut ja Saijat ja muut, mitä kaikki niitä on ne liikoita, mutta kaikille rakkauden sydän teille lähetään, mikä arvostaa läheisyyttä totuutta. I love you. Heippa. Saata kun kirkko rotta. Tärkeä on terveys taivaisen kautta. Thank you. Ja monia pyytää muuta lainaa rahaa. Itselläkin on tiukkaa. Olen lainannut, niin pitää näkyä tilillä. En ymmärrä. Maailma voi pahoin. Hyvää rakkauden kesää. Taivaisen siunasta jokaiselle lapsiperheen muille. Toivottavasti paholaiset saa lähteä pois täältä ja toiketa teki toisen isänä jotain pahaa, niin ja sen sukulaisen saa lähteä Siperin junaan pois Suomesta, mitä tekee. Kaikki rikolliset, mitä tekee toiselle pahaa. Jumala rankaisee. Minä uskon Jumalan kaikki valtiaiseen. Tuo meidän Herra. Hän pitää huolen paholaisista. Huolen paholaisista, ettei ketään uhmata, kenenkään sydämen ei käydä. Vaan rakastetaan myötä rakkaudessa. Taivaisa, anna rakkautta ja puutarhan sävelin lapsiperään niille, jotka tarvitsee. Poista kirus ja lopeta toi ikävä sota ja poista toi, ketä uhmaa toisen maata. Anna kuolemakortti niille, joka poistaa henken ja tekee pahuutta lapsille. Nämäkin, mikä teki ikävää 4-vuotiaalle, niin henki pois. Hirttonaru.
hirttonaru niille, joka kiusaa toisa. Tai joku vammautusmerkki taivaissa. Koska sinä olet oikea Herra, meidän kuningas, taivaan isä, jolla on rakkauden sydän. Laami. Kiitos sen kertoo. Ollaan hyvässä kunnossa. Paholainen kuuluu helvetin tulee. Ja rakkaat ystävät, ketä kunnittaa isä ja äiti ja tekee kaikkensa, pääsee kultaiseen sydämen taivaan kotiin. Minullakin on saa taivaspaikka, kuten muillakin, mikä on rakasta taivaan isä ja enkeliä. Kiitos, että saan elää. Kiitos, aurinko paistaa, mutta ei saa paistaa liian kuumalla. Anna viljelijälle rakkautta ja hellyyttä. Poista kerrosta, tämänkin on laamiin. Hyvää rakkauden kesän. Heippa.